Tänään on viimeinen tilaisuus hakea vaihto oppilasohjelmaan. Ottakaa tilaisuudesta vaari ja viettäkää kauhukausi jossain ulkomailla. Edustajat ympäri maailmaa auttavat teitä hakemisessa. Katso nyt, miten paljon on valinnanvaraa! Scaries, Transylvania, Dubai... Tiedätkö, minne haluaisit, Draculaura? Oi, en tiedä. Mitä jos valitsenkin väärin? Oi, aivan liikaa paineita! Mulla on ylivoimainen vaihtoehto. Vietät kauhukauden Himalajahaissa. Himalaja. No, plussana. Voisin käyttää talvivaatteita, joita en muuten koskaan käytä. Mutta jotenkin tuntuu, että tahtoisin sittenkin paikkaan, jossa on lämpimämpää kuin vain kylmää. Ja taas kylmää. Pitäisiköhän valita paikka, missä on taidetta ja kulttuuria? Kävisikö Madrid? Kauhukausi Espanjassa! Hyvin taiteellista. Anteeksi, senior Lohikäärme. Mitähän kello on? Kysyn joltain toiselta. Ei taida olla sekään mulle oikea. No, musta se kuulosti hirmu kivalta. Ilmoittaudunkin nyt heti. Die Ireland. En tiedä. Skirgentina. Ehkä. Dominican Republic. Mistä sen tietää, jos valitsee jonkun, ettei sitten jää paitsi taas jostakin muusta? Mikset valitsisi maata, jossa on vähäsen kaikkea? Shibuya, Japani. Siellä on suurkaupungin vilkasta katuelämää. Mutta on myös maaseudun ihanaa rauhaa ja zen puutarhoja. Ja sellaista muotimaailmaa et ole ennen nähnyt missään. Hirmu hienoa! Sehän on kuin unelma! Niin, ja se on ainoa vaihtokohde, mikä on enää jäljellä. Sinä haaveilit ihan koko päivän erilaisista paikoista ja unohdit kai ajan kulun. Päivä on jo päättymäisillään. Ai, okei. Shibuyaan Japaniin siis. Arvoisat matkustajat, tervetuloa Shibuyaan Japaniin. Wow, Shibuya näytti täydelliseltä mielikuvissa. Mutta nyt kun olen täällä... mitä jos en sopeudukaan? Mitä jos kukaan ei tykkää minusta? Mitä jos valitsin väärin? Mä taidankin viihtyä täällä Shibuyassa!